tanssitunnelmat altaan oston jälkeen. Ihan huippu. Tää allas, mikä me ostettiin, niin silloin vuosia sitten, kun mä ekan kerran näin tästä altaasta jonkun mainoksen, niin mun ensimmäinen reaktio oli se, että mä nauroin tolle altaalle, että ostetaanko poreamme, tommonen puhallettava malli. No, voin kertoa, että kyllä on hymy hyytynyt ja, tai no ei itse asiassa ole hyytynyt, kyllä on hymyilyttänyt, mutta ihan muusta syystä, nimittäin ihan huippu. Siis mä oon siitä paljusta haaveillut vaikka kuinka pitkään. Mutta näin niin kuin nyt parin päivän kokemuksen jälkeen, niin täytyy sanoa, että aivan huippu kapistus. Ensinnäkin ihan sairaan helppo, toimii sähköllä, lämpötila pysyy koko ajan siinä lämpötilassa, minkä sä oot säätänyt siihen. Meillä mä oon säätänyt sen 38 asteeseen. Toi allas lämpee aina 40 asteeseen, mutta se on liian lämmin, niin 38 on sellainen passeli, varsinkin lastenkaan, niin ehkä jopa 37-38. Mutta siis se, että se on helppo. Ja sitten toisekseen, niin aivan ihana lillua, kun se on tommonen ilmatäytteinen, niin ne reunat on pehmeet, se pohja on pehmeä. Aivan ihana pötkötellä siinä ja nautiskella, katsella taivaalle ja kuunnella lintujen viserrystä. Toi on lastenkikkaa, niin se ei ole kovin syvä, niin lapsillakin on mukava siinä leikkeä ja temmeltä ja nautiskella.